Ja näin lähdetään liikenteeseen ja aivan tasapäin siinä painellaan. Kymppipari kyttäilee mukavasti, mutta kiihyttää sitten tuossa vesiesteessä ja pari numero 9. Markus Metsäranta Esi-Toura Helsingistä ja Mikkelistä vetää täysin. Valtava huutoilma tekee aivan hurjaa aikaa tuolla, kun katsotaan, ei ole mennyt kuin pienet niiaukset, mutta nyt tulee takaa. Hei, tulee takaa, mutta ei tainnut riittää. Sitten tulokset oli siinä mukana ja sitä lähtee kyllä pukka edellä, voi sanoa tähän pariin. Mutta aivan siellä pari numero 17 sitten kirmaa. Kyllä tullaan johtoon. Nyt tullaan siinä taistelua. Venäjä Pirri pyrkii ohi, pääsee ohi, viimeinen kohta esillä ei mitään 14 kuninkilu. Vai sillä käydä Tulla tietysti pyyteli anteeksi, kun kaapeli. Tuolla on sivulta Vierimän poika tulee tuolla. Kaikkihan pakkataan. Hirve on tuossa asusteessa ja näin lähetään viimeisen erän ja Ville pamauttaa vesialta. Nyt mennään lujaa. Nyt tulee hallitseva maailmanmestari on nyt tuolla reitillä ja Arvo Selvissä. Nyt aletaan kovaa kannustusta. Ville vetää Q5, Ville tulee sieltä heti takaisin. Yeah, we win the competition. It's really fun. I'm really happy right now.